Hei, tässä on uusi video minun kanavalle. Mä tein eilen sen vitsin yhden haasteen siinä SCP-800 eikä 3808 pelissä Robloxissa. Mutta nyt me mennään tämmöstä kuin Exit 8. Se on semmonen animal-peli, että sun pitää löytää semmosia että mikä on väärin tästä paikasta. Ja sun pitää päästä 8 tämmöstä leveliä, että pääset sinne. Joten aloitetaanpa. Okei, tää on aika pelottava. Skipata. Mä jaksa. Exit 8. Eli jos tässä on niinku safety. This game contains flashing lights and noises. Joo. Täällä on aika paljon tyyppejä. Among players. Start. Come on. Okei. Hei. Okei, mun pitää katsoa näitä. Okei, tää näyttää tältä. Tämä näyttää tältä. Tämä näyttää tältä. Tuo näyttää tuolta. Ja nämä on tuolla lailla. Tuolla on kamera. Tuossa on joku. Et tänne päin. Tuossa on ventti, ovi. Otan tämmönen ihmeellinen kuva. Taaskin kamera tossa, tommonen tossa, tommonen Joo. Nyt me voidaan aloittaa. Mä tässä voi juosta. Hei, juokse. Ja tossa on toinen smokiness. Nyt se alkaa. Okei. Okei, toi oli tossa, en mä muista. Joo, oli tää nyt ehkä. Come on. Yes, oli. Mä vähän veikkaan, että tämä on se. Tässä anomaly. Joo, smoking asia on täällä. Aiks tämä tässä? En muista. Ei kattooks mua? Ei ollut hyvä. Joo, tämäkin on ehkä. Eikä. Ootapa, tuo oli ehkä tossa. Joo, tämä ei. Ei. Tämä on väärä. Pakko olla. Mitä? Hei, en halua mistään rotussa. Minusta se oli siinä puolella, kun se on myöskin toinenkin siinä puolella. Oh shit, not good. Mä näin jotain siellä takana. Ei. Tämä on. Jep. Onko Pertissä mitään? Kun se saattaa olla myöskin Pertissä. Ei. Hän näyttää komealta. Okei. Tuolla on tuo. Ja sitten täällä saa smoke, ei saa. Ja sitten tossa on tuo. Ja täällä ovet ihan kunnolla, ventit. Kyllä tämä on minusta. No ihan normaali. Kun Pertissäkään ei ollut mitään. Jep. Mä säikähin. Ei, se juoksi. Hän juoksi. Lopeta juoksemasta. Ei ole hauskaa.
Okei. Sinä. Eikö vaan se on vaan toi Pertti? Joo, ei pitäis olla mitään niin. Joo, tossa on mun nimi. Nimi, jos haluatte ädätä. Toi ei ollut tossa. Ihan selvänä ei ollut. Jep. Noin 4 pitää mennä. Perits vähän speedrunnaan tätä. Haittaako se? Eikö se ei ollut se? What? Mikä sitten siellä oli? Varmaan ehkä oli tuo jotenkin, en mä tiedä. Eikö joo, toi pitää olla tossa. Tuolla on tuo. Sinä et katsonut minua. Jep, se ei kattonut mua ennen. Älä lue. Okei, onko Perttissä mitään nyt? Oikeasti. Okei, sussa ei ole mitään. Sä et katoa mua, sä näytät ihan järkyttävältä. Hetkinen, oliko sä Trumpin värinen? Mä tiedän. Normaali. Joo, tämäkin on. Tämä on ihan normaali. Tämä. Ovet on ihan ok, venttiä. Tuo on tuolla ja tuo on tuolla. Tuolla on kamera ja tuolla on tommonen ja sitten ilman kameraa. Kyllä, tää olisi nyt ilman anomalua. Toivottavasti. Yes! 6 jo. Come on. Mä speedrunnaan tää. Okei, tossa on... Joo. Tossa on tuo. Tämä. Hyvä. Tosta puuttuu tuo. Tuommoinen teksti. Jaa, mä luulin, että... Mä säikähin tuossa. Mä luulin, että tästä tulisi vähän pidempi, että mä sain niin monta kertaa väärin ja kaikkea. Tää ei oo sitten vika, niin tämän jälkeenkin on vielä 1. Katsotaan nyt. Okei, keep left. Oh hell no. Pertillä ei ole face. Ai saanks mä tämän jo? Herranen aika. Mun pitää pelata varmaan jotain toista peliä, kun mä oikeesti mitään hemmettiä. Miksi mä sain tämän? No, näköjään tämä video tulee olemaan aika lyhyt. Anteeksi siitä, mutta... Ai finally, miten niin mä... Mitä vittua? Okei. Bad ending. 5 minuutissa, bro. Tämä periaatteessa 6 minuuttia, mutta näin äkkiä. No. Kiitos katsomasta ja tämä oli aika lyhyt video tällä kertaa. En tiennyt, mutta joo. Hei hei!